Mikä se Albert's Ambition oli? Ei taas väärä. Tää on niinku B-llä meistä, kun tähän valikkoon eikä... Tää ei tiedä taas ennen näin. Oletko ottaa lystää täältä? Ehkä siihen kuuluu sit jotain muutakin. Mitä toi Albert Ambitions on? Aa, niin toi, joo. No ei enää liity toisen noin loppuun. Mä menisin tutkimaan sen Nurserin, jos tässä ei tää ensimmäinen tapa. Jos sieltä ei nyt muuta ole. Ja kun mietit, pitäisikö mennä katsoa uudestaan. Laboratorio. Satalossa kanssa. Tää ei äsken ollut avuttavissa. There was a bottle here. It left behind a trace of the substance that pervaded the laboratory. Gold dust? Good heavens. What's it doing here? The gold is almost immune to chemical attacks, so it may be a valuable auxiliary for various experiments. But why would anyone perform such experiments in a botanical garden? Someone carried this bottle around. Several drops of the substance. The bottle is no longer here, but it is possible to detect. Huh? Toby. This is a table for experiments. It resembles my own. Only this one is kept in good order, Holmes. A phonograph used for voice recording. Remarkable. Yes, this is quite a modern laboratory. Martin Hamish's perception of plants. The notion of communication in the plant world has long been considered marginal, yet I remain convinced that some plants do indeed transmit chemical signals in the event of attack. A study report by Martin Hamish. I kill you. Stop. And it seems clear from these multiple experiments that plants do respond to their environment and have a form of consciousness. Margaret White, February 1895. Report number 245. Study report. Siinä on vielä vähän evidence required. Toivottavasti löytyy nauha jostain. Chemicals, a sufficient quantity for some serious experiments. Me löytämään joku nauha. Yllättynyt, jos laboratoriosta ei löytyisi. A botany book. This student's book belongs to Albert. The employee's cloakroom. Sinne ei saanut mennä. Locked. Holmes, Albert Dunn didn't give us the key to this door. Yes, it does not I know. Matter. We will open it. Ah, en tiedä, on vähän aikaa. Tuossa on tommonen ilmeisesti, joka liikkuu eteen ja taakse. Sen tulee. Se varmaan pitää pistää noihin hakasiin. Kun tuo ikäisiä kohtaa. Yes. Eli nyt on yksi oikealle. Tää kulkemassa jokin epäloogisesti tää. Se on sit tuolla se
viiva, jos etit sitä peltomaisen viiva. Et lupaat siis pyöräyttää sitä koko hommaa. Niin sinne, pyöräyttää, mutta kun... Mä tiedän, mitä tää pyörii koko homma. R ja LT samaan aikaan. Aseet. Ei auta. Auta mitä? Taakkaan. Et se ei pyöri se noin. Niin, ei se koko vorunko pyöri. No se edellinen olisi voinut pyöräyttää siten, että siinä olisi ollut nyt se toimiviiva ylhäällä. Niin toi, no tämähän voi pyörittää lopuksi tonne. Se kyllä tosi hyvä määrä, se pyörii liikkuu tää. Tehtävä on aina silleen, että tää niinku... Ei kun välillä pyöritä mihinkään tätä. Mitäs nyt on voidettu tuonne? Tuonne tuossa on tommonen. Tuo ei pyöri. Toi on toi. Pitäis päästä tuohon... Siihen palaa. Se onkin näin iso runko. Onko siinä on noin hampaat? Noin. Ja nyt pyöritä sitä. Kyllä, että se on tullut. Se varmaan oli jo äskeinä. No se on aina vaihtoehto, joo. Näin. Open. Miss White's locker. Hattu. Apparently, Miss White is a capable student. A draft of the letter that Miss White sent to her parents. Se on pitänyt pätäkkää. Sulla on kuitenkin hyvin määrä koruja. Se on saanut lahjaksi ne siltä häiskalle. Siinähän luki, että ne on tota... A vanity purse. It is of high quality. No. No niin, sieltä Albertti antanut vähän pätäkkää. Martin Hamish's locker. Martin Hamish studied chemistry. Interesting. On niinku. Aivan vaikeaksi muistaa, kuka oli kuka näistä hahmoista. Tasarillipää. Kuka tuo kirjan kohde vai tämä kirjan... Kirjan kirjoittaja. A review on siis rare sillä, and exotic plants. Martin Hamish has written several pieces. Father and I, Kew Gardens. Albert's locker. Ah, se on laiva ihmisiä.
Mitä se nuori poika? Specialist articles on shipyards and ship construction. Albert Dunn has a great passion for shipbuilding and the sea. A rejection letter from the British Royal Naval College. Se on. Siinä voisi olla. Siinä voisi olla sen syy murhata. Mutta keltainen silmä. A picture of Miss White and Albert in front of the University of London. And they seem to get along. Asioita, jotka... Oh. Tobi piti hakea. Et sä voisit sinänsä käydä. Mennäänkö me kämpille jo? Joo. Käydä analysoidaan ja... Mä kai ei sitä ala sanoa, se oli se kirjastosta piti hakea. Mm. Newspaper varmaan sit, olisiko? Ois varmaan, kun siellä on varmaan se has been published in the newspapers. No siellä on Divine Syndicate. Tämä on joku ryhmä. Oh. Here it is. And here is the Divine Syndicate's address. Perfect. It is time to find out what they have against Montague Dunn. Not yet. Ah, tää tiiralansa. Someone should take Toby for a walk. Have you found something interesting? Watson, mä tiedän kyllä, mitä sä sinä olet. Come on, Toby. We have some work for you to do. Let us go to Kew Gardens. White and Dunn. Mikä on White Studies? Onko se Deathly Plant stolen? Tää kyllä puolustaa, että näistä mikään menis. Ei. Let us take Toby to the laboratory. He will pick up the scent of this mysterious substance. Search, Toby. Search. Kuinka paljon sun katsii niinku oikeasti? Paljon katsii. Meneekö nyt siihen polttopaikkaan? Piereskeleekö tuon? Hauska kukkakepo. Congratulations, Toby. Now let us see what you have found. Enkä, se on minun.
This is the bottle that was used in the laboratory. It was buried here. There is still some liquid remaining in the bottle, with gold flakes, a tiny caterpillar. Not surprising to see one in a garden. Se oli se. At the bottom of a bottle. Se, koska siinä luki siinä niiden myrkyllisten kasvien listassa, että se reaktio niin kuin jollain kemikaaleilla hoidetaan ja brave Toby. The best nose in the British Empire. Käyntiisreaktio ja siihen toimii touk. Ah. Hamish ja sitten se Albertti, niin pitää käydä. Martti. Albertti. Mr. Hamish, was someone from your family connected with Kew Gardens? Family? No. I'm the only one with a passion for botany. I do not think so. This photograph of you and your father at Kew Gardens suggests the opposite. But you have no right to. Do tell us more about your father. He was, indeed, the greatest botanist of his time in the British Empire. He worked together with Montagu Dunn until the end of his life. He brought me in at the age of 12. Did he get on well with Mr. Dunn? No, I couldn't say that. They expanded Kew Gardens together, that was all. And it was all my father's work, for Dunn always lived the high life. So Mr. Dunn was not helping your father? Oh yes, he provided the financial support. And as far as he was concerned, that fulfilled his role. But the worst of it was, he declared himself as the master of Kew Gardens. Fame meant nothing to my father. So it was easy for Mr. Dunn to take all the credit. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Tuli uusi. Hamish is angry at the new director. Aha, tää oli sit suoraan niinku ne... Et siinä on motiivi. Kaikilla on motiivi. Mikä sen naisen motiivi on? Kun se pumppasi rahaa siitä, niin miksi olet saanut tappaa sen? Siksi, että sä totes, että tää on nyt ohi. Sä lähet täältä. Jaa. Täältä puutarhasta nyt menemään ja heippa. No niin, se piti analysoida. Piti. Mikä kysyis sit äijältä, että... Pojalta. Se ei oo siellä. Aiku hitaita tekee työtä, kun ne on kaikki samassa paikassa. Ja sit siellä on yksi huone, mitä sä et ole vielä tutkinut ollenkaan. Se Nurseru. I perceive that you are passionate about the Royal Navy. Passionate? No, not really. I like ships, that is all. Are you quite sure? You do not seem to be so interested in plants. It's difficult, that's all. My future is here. It has never been about anything else. Ah. And yet, I know that the Royal Naval College rejected your application. Ah, oh, you truly are as clever as they say. No, yes, that's correct. And in fact, my father was strongly against the idea. He did his best to ruin my plans, although I almost did succeed. But my dreams were shattered, Mr. Holmes. Thank you, young man. We shall see you again soon. Harsh. Tai niinku... Että se on se tyttö. Mut. Toi Albert saattaa olla jollain lailla siinä mukana. Katso katsoa sen huoneen. Nurseru, missä se on? Katso vieressä se oikealla puolella oleva huone. Se. Sorry. Ei siitä ovesta.
sanoin sitä, kun mä oon melkein joutunut perille, niin sitten sanoin, että ei siitä ollut. Nasseri. A thesis written by Martin Hamish. Thesis. A glasses case. It is empty. This area serves as Martin Hamish's office. Oh, kassa. These young plants must be delicate if they are kept in the nursery. What should we do next, Holmes? Mitä muuta? What should mennä pois edestä? What should we do next, Holmes? Mennä pois edestä. Pitää uudestaan, koska täällä on ollut jotakin. No, se jää sinne. Watson juoksee se. Tuuli! An award presented to Martin Hamish for Best Grower of the Year. A master's degree diploma. It belongs to Martin Hamish. Sehkä oli kokonaan. Where do next? Pitäis ohi vinkkiä, pitäis luontaa, otetaan litsää. The seeds of plant species are stored here. Locked. Not anymore. Hello, milady. Oh, Mr. Montague Dunn. It is so awful. Sillä ei ollut puhuttavaa. Mutta onks täällä niinku, ootsä kattonut varmasti täältä kaiken? No, tämän varmasti sanoo. Ja sitten tovesta, ei, se jokuhan tässä on juttu, miksi toi aukeaa. Meneekö se? Se ei mene X-ajan päästä kiinni, vaan se menee kiinni, kun menee tarpeeksi kauaksi. Mietin vaan, että onko se joku silleen, että pitää avata ja sitten kivitää toiselle puolelle katsoa. Se voi olla, että se avataan ja sitten pitää toiselle puolelle katsoa. Mä en usko. En tiedä. Katsotaan, että avataan. Kyllä se menee kiinni tossa. Pimputtaa. Noin. Vielä kertaalleen läpi yhtään. Juoksenut pula päälle. Missä se on se, mikä oli puolta tuolla? Tää tutki enää uudestaan. Ei, se on vihreä. Siitä tutkittava enää tossa. Pääse.
tai juossu umpikulmaa solmuun. Find you. From statue. Onko täällä jossain ollut patsas? Sanoisin, että ei ole ollut patsasta, mutta... Mitä pääsee pois? On tullut turha just tuo täältä läpi. Ja siinä on. Siinä on patsas. It is a bust of Montague Dunn. Puuttuu, että palanen. Puuttuu. I am curious if the marble that we found will fit this place. Here it is. The marble fragment that we found in the colonial collection room is what they have in common. Ei, mutta löytyi toi, tuot löytyi ne patsa, siihen meni se palanen, mikä oli. Se mistä? Marmorin se... palanen, mikä löytyi jostain. Mistä? No se mikä löytyi aikoja sitten. Mistä se löytyi? Patsas. Se on se eessä. Missä sä olet? Botanical Gardenin läpi oli juoksemassa. Mä ajattelin, että tuli vielä... Mene nyt pois edestä! Siinä oli pari dialogijuttua, mutta ehkä... On siinä mennä Baker Streetin ensin. Mitä mä olisin menossa, kun tuo ei päästä. Se mä olin etsimässä patsasta täältä. Mistä täällä pihamaalla on tullut patsas, mutta... Tota... Ja se on Divine Syndicate, se pitää katsoa. Otetaan se ensi kertaa se Divine Syndicate, kun se on se uusi paikka, niin sen tutkiminen on sitten tota, taas yksi kokonaisuus. Let us determine just what we have found here. Let us pour liquid from the bottle into a test tube to perform an analysis. This is the bottle that we found hidden at Kew Gardens. Let us use a pipette to take a sample of the liquid and fill a test tube. Täältä sen toisensa. No. A colorless, water-based liquid. Quite a strong floral aroma. Sillähän oli sillä tyypillä. What are you doing? It has a bitter taste. What if it's poisonous? Did you ever see poison stored in enormous jars like that? Anyway, there is a doctor nearby. So what do you think it is? It is some kind of organic compound. Let us vaporize the liquid and see what happens. Let us determine just what we have found here. Small colorless crystals. Colorless, tiny crystals that are soluble in water with a floral smell and a bitter taste. Watson, could you pass me that small bottle, please? Of course. Here you are. Holmes, do you know what it is? Wagner's reagent. There was a label on the bottle that you passed to me. No, Holmes. I meant the bottle that we found. Let me add the reagent and see if there is any sediment, and then I shall tell you. I need to take a pipette. I need to take a pipette and make several drops of the reagent. Tämä on tuntella herreitä.
En ole millään muulla katsottu. Toivottavasti on täskäsen systeemistä. Red sediment, just as I suspected. This liquid is of organic origin. It contains some alkaloid. Most likely it is unstable, and that is why there is a quantity of gold dust to prevent contamination. This mixture is probably a fertilizer. Someone was carrying out unusual experiments. Fertilizeri olikin se. My analysis table. It is useful for my work. Joo, toi on varmaan sit... Kyllä varmaan puhun näistä symbolisista siellä toisessa mestassa. Ei, tuosta kyllä vielä. Tekemään vielä uudestaan. Key Gardenissa. There is a bust of Montague Dunn in the nursery. A bust? Oh, that old thing. Further proof of that outrageous ego of his. But why in that room, in particular? Oh, I don't know. It has always been there. Fragment. It is strange. Because I recovered a fragment of the bust inside the colonial collection room. Really? Oh, well, so I am mistaken. It ought to have been removed during the cleanup. This room is so small. Do you know who moved it? I have no idea. Surely Mr. Dunn requested it. Do you have any more questions like this? Because fragments of rock are not my responsibility. Evidently. Thank you, Mr. Hamish. We shall continue our investigation. Excuse me, but I have to tidy up this room. Me pääsee Botanical Gardeniin nopeasti. Ei varmaan tästä. Botanical Garden. Ei, kun se sinne siitä. Siitä ja sit siitä läpi. Niin nyt menet tästä tämän puolimmaisesta ovesta. Et tällä kertaa tässä. Niin, kun tässä on käytävä. Tätä käytävää ei ole koskaan tutkittu, mutta en tiedä, onko se sulla, mitä... Mä luulen, että tässä ei varmaan ole. Vähän se ikkuna, kun se aukeaa siitä. Se on, onko toi ikkuna, mikä aukeaa? Täältä täältäkin puolelta sinne. Pakko se on mennä, kun toi Watsoni on taas tuossa edessä seisomassa. Tuolla ei ollut mitään... Tuolla vaan toi... On, siis sille, että mitä olisi niinku voitu... Kew Gardens is such an exciting place. Okei, ei ollut mitään... uutta tota... Olet seuraan toi Divine Syndicate, mihin on tota... Toi lähtee bastot pois. Tänäköhän kanssa tosta pitäisi tulla, mutta ehkä siitä ei ole tosiaan kanssa. White studies ja... Family. Niin, voidaan kokea. Nyt sit tuskin loput on. Mm.
usko, että noin muut liittyy mitenkään tosiaan. Mm-hmm. Kun me matkustaan vielä sinne, sijoitetaan siihen. Nyt se on selkeä, että ensi kerros menee pitkä aika, niin en muista, mitä oli tekemässä. Niin kun matkustaan tänne näin, niin sitten se on helppo lopettaa siihen, niin tiedetään, että me jäätiin. Sitten tässä on tuntematon paikka. Mm-hmm. Tai tutkimaton paikka. This place is beautiful, Holmes. Its atmosphere is remarkably soothing. Let us find someone who could help us. Tästä jatketaan ehkä huomenna, jos ei huomenna, niin ensi viikolla. Yes. Main menu. Yes, please. Hei hei.